Ja hepekin taas täällä Espor 3, kun se on kuulokas taas sitten Sims 3 aika. Viimeksi palattiin lomalta kotiin. No ehkä me käydään kotona, meillä on siis tänään on tanssia, niin kuin tanssit on tänään 6. Meillä on täällä siis tämä selkäänpukaisuresepti juttu. Meidän piti käydä syömässä täällä ravintolassa, niin käydään syömässä ja testaamassa mitä tapahtuu. Kattokaa, Puppe on ollut täällä, onko se istunut koko ajan tässä? Ei siellä onkaan mitään tarpeita, siellä on nälkä pikkasen, se voi syödä. Ahaa! Kattokaa siis, Aana! Moona sai tommosen tanssiaisjutun. Mut siis, nouseko vaatteessa meitä tanssiaisiin? No, se pääsee limusiiniin sinne tanssiaisiin. Ai kiepa. Moona 3 meni juuri tanssiaisiin. Kyse on suuresta hetkestä jokaisen teini-ikäisen elämässä niin suuresta, ettei se taulosti unohdu ikipäivänä. Vau. No se on sit varmaan ihan vört. Moona tiiraili toisen deittiä ja jäi siitä kiinni. Tanssilattialla syntyi tappelu. Okei, Espoon tuli tämmönen. Kun ruokasi saapuu, huomasit, että saaneesi väärä annoksessa. Haluatko valittaa asiasta tarjoajalle vai syödä saamasi annoksen kaikessa hiljaisuudessa? Me valitaan. Me halutaan kyllä se ruoka. Kyllä mä ainakin valittan siitä. Tarjoilija pahoitteli sekannusta kovasti ja vei väärän annoksen pois. Joudut odotelemaan oikea annosta jonkin aikaa hyvityksellä siitä, et joutunut maksamaan ateriastasi. Ilmainen ruoka. Ei paha, vaikka satais mahakipu, niin silti se on aika vörtti, kun saa ilmaisen ruoan. Moona innostui, kun häntä valittiin tansseisten kuningattareksi ja hän pääsi viimein käyttämään kuninkaallista vilkutusta. Mitä vitsiä? Moona on superfeimi tuolla koulussa. Nyt pitää Pupen kanssa vähän leikkiä. Tätä 3 päivää ollut täällä ollenkaan, niin se olisi olla vaan nyt todella innoissaan. Miten Moona on noin feimi? Tanssiaisten kuningatar. Ippi, luokkatoverini taitavat todella pitää minusta. Joo, Moona joutui tappeluun, koska luokkatoveri katsoi häntä pahasti. Ehkä pieni kuninpalautus saa luokkatoverin käyttäytymään jatkossa paremmin. Mitä vitsi täällä tapahtuu? Siis niinku... Toihan tappelee toi Moona... Tanssiaiskuningatar niinku... Tappelee. Kattokaa kuinka fancy Espoor on. Eikö me nyt syöty siellä ravintolassa? Eikö me nyt syöty sitä voi että? Mitä tässä nyt tapahtuu? Miksi se me ei syöty? No syödään ulkona sitten. Tarkoittaako se, että me pitää mennä uudestaan syömään? Moona 3 ja Turo isossa asuvat lemmen suhteessa. Tämä vaihe tuo mukanaan monia mukavia muistoja. Moona viihtyy tanssissa loistavasti ja hänestä Turo on aina vain vetävämpi. Siis... Mitä se tapahtuu? Mä haluaisin tietää ihan hirveästi, mitä siellä tapahtuu. Kun siellä tapahtuu ihan valtavasti ja nehän tappelikin äsken vielä. Siis silloin joskus aikaisemmin ne tappeli Turon kanssa, pisti välit poikki. Mut näköjään ne nyt sitten näin niinku... Tykkääkin toisista tässä. Siistii, se on hyvä juttu, mut niinku... Vähän outoa. Jaha! No niin, Aada täyttää nyt vuosia, okei. No... Se joutuu juhliin yksi, kukaan ei oo tää sen kanssa. Taas syntyy tappelu. Aadalla on niin kivaa, kun se juhlii ihan yksinään. Täällä on Puppe sen kaverina. Noni, no se kasvaa sitten vanhukseksi. Aada on nyt vanhus kanssa. Joten niin, siinä on samat jutut näkeen kuin Esporilla. Ai, selkä rupes sattuu heti. Joo. Noni, no Aada näyttää melkein jopa itseltään tuossa vanhuksena. Mun odotti innoissa iästuksessa näkemistä, mutta tämä vältteli häntä koko tanssia sään. Siis kuka tää nyt tää ihastus sitten on? Eikö se nyt ollut olekaan mukaan se Turo sit? Mitä tässä tapahtuu? Nää on ihan outo toi... Aadalle ei kyllä sovi yhtään toi harmaat hiukset, mut... Oho! Moona näki juuri kolmisilmäisen laaman apua. Mitä vitsiä siellä tapahtuu? Mä haluisin niin tietää. Moona onnistui mahtavasti tanssiaiskuvassa. Siis se on joku tanssiaiskuva. Onko se vielä siellä? Se on vieläkin siellä. Mä olisin niin halunnut nähdä, siis kun ei tässä pysty... Tänne ei pysty menemään, niin... Tää ois niin kiva nähdä, mitä siellä tapahtuu, mutta toi on kyllä nyt todella randomi, mitä täällä tapahtuu siis. Tanssit ovat päättyneet. Nyt olisi parasta suunnata kotiin, sillä voit joutua vaikeuksiin virkavallan kanssa, että ulkona kotiin tulee jälkeen. Joo, painotaan kotiin, koska tota näin, niin... me ollaan koettu se kerran, mutta siis... Se syö jostain syystä vaan valkosipulin. Ihan randomilla, ihan 100% randomilla. Joo. Aha. No niin. Espoor on kotona, pusutetaan Puppea hieman kuin pitkä aika ei ole nähty, kuulkaas. Oo, se jahtaamaan häntäänsä. No niin, oo, pitkästä aikaa nyt Espoor ottaa sen syli. Noin. Nyt kun nää on molemmat, tietäkö, niinku vanhuksi, nyt voidaan muistella. Muistelun
aiheena lapsuus, voi kuule Adam. Meillä on Lopita Aalto ja Domingo Owensin haudat täällä. Mä muistan, kun Lopita Aalto kuoli, vaan mä laittaisin niinku jotenkin tänne. Pistetään tonne. Joo joo, meillä on Lopita Aalto hauta tuolla. Ihan käsuaalisti vaan. Kuningattaren kruunu. Mä pistetään se tohon, koska se on hieno muisto. Tota näin niin... voitettiin tämä. Sitten joku valokuva. Mikä valokuva tää on? Tää on tää joku tanssiskuva. No aika hyvä, aika onnistunut kuva. Ja sitten me poimittiin tää joku kukka siellä Egyptissä, niin otetaan sekin tohon. Tommonen poimittiin sieltä, okei. Okay. Meidän pitäis antaa nyt, Espoor antaa nyt Aadalle synttärilahjan. Annetaan lahja. Annetaan hohtohehku jalokivi smaragdi hionnalla. Me löydettiin se sieltä hautaholvista. Laitetaan se nyt tohon. Pitäisikö me ottaa se, tiettäkö, näyttötapalla? Pistetään se sellaiselle tyynylle. Ai, että näyttää hienolta. Kissan kanooppi Egyptistä. Se maksaa 800, mutta me pistetään se kuitenkin, vaikka se on 800 arvoinen, me pistetään se silti tähän yöpöydälle. Tota, niinku muistoksi, että me ollaan käyty siellä. Eli katsotaan mitä Esporilla. Esporilla on timantti. Ollaan myydessä, me nyt ei sillä raalla timantilla tehdä mitään. Täällä oli tää 98 vuoden ikäinen Renoit rypäle Nexa, niin voin pistää se tohon piilopulloksi, niin voi sieltä aina hyrpätä sit välillä, joo, jos tarttee. Smaragdi päärynän muoto, niin hieno, tää on oikeastaan paljon hienompi jopa. Niin tää me vois jopa laittaakin tohon. Ja pistetään siihen semmonen seiso, niin siinä on tommonen erilainen näyttötapa. Tää onkin hieno. Mä en kyllä tol tehdä yhtään mitään, niin myydään sekin. Mut rahasäkkejä, oi herra jumala, 600! Yhdestä, näistä saa eri rahasäkeistä eri määrän. Se on tää taivaan horus. Tää on kyllä niin hieno. Ehkä me myydään tää pikkufaran kanoppi, koska se on ruma. Ja pistetään toi taivaan horus, joka me löydettiin myös Egyptistä. Kattokaa kuinka hieno se on. Tää voisi olla jopa niin hieno, että me vois laittaa tää johonkin tonne keittiöön vaikka. Tiettikö, niinku tonne kulmaukseen. On tolleen puolittain ton tiskieltään päälle, mutta on se nyt kyllä hienokin, täytyy sanoa. Vau. Wow. Tämmösiä nää matkamuistoja, nää on tosi hyviä matkamuistoja kyllä. Tiettikö, tämmönen iso hieno vaasi tohon. Yes, jotain tommosta roinaa, näitä tarvitaan ja joku kärry. Mikä tää on? Pari kultaharkkoa, pistetään toinen niistä muonan pöydälle, niin se pystyy ihailemaan sitä ja sitten... Se on tommonen 700 kanooppi taas sen rahasäkkeenä aika arvottomia. Melkein kaikki rahaa me saatiin takas, mutta niinku... mehän saatais näistä vielä enemmänkin takas, jos me haluttais, mutta niinku... Onhan nyt sen verran hienoja. Me pistetään myös Esporille, joka seivas sen hengen, niin tölkkisuihku tohon muistoksi siitä reissusta, koska... Olihan se nyt aika karseeta, että jos me oltais palettu siellä. Mutta hei, jatkaa meikähän kanavassa sitten, vai teillä on, että se katkaa meikähän somessa, linkki löytyy kuvauksesta. Hei, eipä varmaan muuta, minä ja Espoor 3 näkemisissä kuulisin, ja moi moi!